Joo, tässä taas. Euroopan keskuspankki jatkaa totutulla linjallaan. Eli korot alhaalla, jopa miinuksella. ja sitten ostetaan kaikkia mahdollista niin kuin yleensä velkakirjoja ja arvopapereita ja muita, joita kukaan muu ei halua ostaa. Koska silloin niiden oikea arvo paljastus. Kuka näistä haluaa maksaa? Printataan rahat. Tämä on sinänsä tätä normaalia jatkumoa tälle koko tilanteelle. Ja tässä on puhuu, että jossain vaiheessa EKP nostaisi korkoa, että se olisi hieman uutinen. 2023, eli pari vuotta tästä nyt eteenpäin, jos silloinkaan, koska tilanteethan voi muuttua. Mä mietin, että mikä tässä oikeasti se joutuu tekemään, koska tilanteet aina muuttuu. Inflaatio rupisi nousemaan jossain vaiheessa, raha mitä on pumpattu jonnekin, se rupeaa etsimään paikkaansa jollain tavalla, toistaiseksi se on painunut pörsseihin ja muihin sinänsä, mutta kauan se siellä voi olla sinänsä, kun ihmiset rupeaa huolestumaan, miten kestääkö nämä pörssikuplat oikeasti, että osa rupeaa siirtämään rahansa jonnekin muualle sinänsä, ehkä krypto tai kulta tai hopea pelastaa meidät, saa nähdä, sellainen jotain valittu määrä, jota ei pysty tuottamaan helposti lisää. Mutta EKPn tilanne on nyt tämä. Kun se nousee, inflaatio jossain vaiheessa, rahan arvo siis rupeaa alentumaan, niin on pakko nostaa korkoa, että se pysyisi jollain tavalla kurissa. Mutta miten sitten kaikille lainoille ja muille vastaaville käy, kun ni i ihmiset ja instanssit ja valtiot joutuisivat maksamaan korkeampaa korkoa, eikä niillä ole varaa siihen, tai ne pysty. Uh, siinä vaiheessa tuleekin mielenkiintoinen ongelma sinänsä ja luultavasti ainoa ratkaisu keskuspankilla on jatkaa rahan printtaamista ja luultavasti koventaa sitä tahtia, jakaa ihan suoraan tai yrittää verottaa niin kuin, tätä järjestelmää, mutta miten voit kun se alkaa olla jo tietyllä tavalla ääriasennossa ja sä et voi hirmuisesti monta kertaa yrittää pakottaa, että kyllähän sä voit, mutta se näkyy sitten ja sitä rupeetaan vastustamaan. Ja kansalaisetkin rupeaa tajuamaan, että jotain on vähän pahasti vinossa. Kun koko ajan otetaan lainaa, velkaa ja lisää ja muuta vastaavaa. Pakotetaan maksamaan, niin kuin Euroopan tapauksessa suomalaiset joutuu maksamaan Etelä-Euroopan tekoja. Kun niille ei löydy tarpeeksi veronmaksajia, jotka haluaisi oikeasti maksaa sitä sotkua. Joten etsitään vielä jostain muualta. Mutta missä vaiheessa tapahtuu, kun kukaan ei halua enää maksaa? Uuuh. Sinä vaiheessa tuleekin pieni sotku. Ja niin kuin sanoin, luultavasti ainoa ratkaisu, minkä ne keksii poliitikot, joka ei räjähtä sinne kasvoille heti, on rahanprinttaus. Ja pistämällä yrittää jotain korkoihmeen kikkailuja sinänsä. Se on sinänsä odotettavissa tässä vaiheessa. Nykyinen jatkumo jatkuu, kunnes se ei enää pysty jatkumaan. Missä vaiheessa se tapahtuu? Arvauksen on ihan yhtä hyvä kuin minunkin. Tässä kaikki. Jatku.